No niin, tervetuloa mukaan seuraamaan tätä Teams Gamer -konepaketin avausta ja käyttöönottoa. Minä olen Miko ja ei muuta kuin avaamaan tästä näin sitten. Mulla on tämmönen... Kyllä se mattoveitsi olisi ehkä ollut parempi. Tosiaan niin tästä paketin ulkonäöstä sen verran, että nämä toimitetaan yleensä näissä kotelon paketeissa nämä koneet sitten, niin täältä ne yleensä sitten näyttää, kun ne tulee sieltä postista kautta haetaan Turun myymälästä. Sotas nytten. No niin. Ensimmäisenä täältä kotelosta aukeaa sitten tämmönen varustepaketti, missä on kaikki nuo ylimääräiset vempeleet, niinku virtajohdot ja ylijääneet kasauksesta osat. Ja sitten seuraavaksi saadaan itse kone ulos. No niin, nyt me sitten saatiin sieltä kone ulos ja täällä on niin aloitetaan vaikka sitten tästä paketista, eli jahas, karkkia tietenkin, nallekarkkeja niin kuin yleensä on, ja sitten täällä on pikaohje, jossa on niin ohjeita sitten tähän näin, että miten tämä tietokone sitten laitetaan käyttöön. Käymme nyt tässä läpi tässä videossa tämän. Kaikki ajurilevyt sun muut, mitä sitten ei, mitkä on kyllä asennettu jo valmiiksi, että ei niitä tarvii sitten, mutta ne mukaan laitetaan, kun ne kerran siellä paketissa tulevat. Ja Windowsin asennusohjelma, tikku, jos haluaa johonkin uudelleen asennella tai sitten muuta vastaavaa, niin ne löytyy. Ja joo, kai siinä. Nyt sitten kun tarkastellaan täältä, niin löytyy koneen takata tämä tämmöinen lappunen, jossa lukee, että huomio, kuljetusvaurioiden estämiseksi prosessorijäähdytin tai näytönohjaajan on tuettuna pehmusteella. Poista pehmuste koneen sisältä ennen koneen käynnistämistä. Joo, elikkäs. Jos se nyt käynnistäisi tämän koneen, niin olisi kyllä lämmöt aika huonot, kun siellä on se pehmuste sisällä, niin tuossa vaan nyt sivupellissä on kaksi ruuvia yleensä. Ne on täällä takana, tai sitten on, jos on jo lasia, niin saattaa olla neljä ruuvia niin kuin näissä kohdissa sitten. Niin tässä nyt on täällä takana nämä kaksi tuossa sivussa, niin tää lähtee ihan ne ruuvaa auki. Ja ne on tämmöisiä yleensä, että ne ei lähdekään tuosta mihinkään. Että uudemmissa koteloissa jo sivupaneeli sivuun. Ja jahas, siellähän tuommoinen pehmuste näyttää olevankin, niin se tulee sitten ihan varovasti vaan ulos sieltä, ettei mikään taitu, niin upsis, tos näin. Se on tämmönen vaahtomuovi juttu, mikä muotoutuu sitten näiden osien mukaan tänne näin, niin siltä se sitten näyttää kone sisältä, ja sitten voidaan laittaa paneeli takaisin paikalleen ja pikkuhiljaa näitä ruuvailla tästä. Mä liimaan näitä lappuja täällä yhteen vaan. No niin, sittenhän me ollaankin valmiita jo menemään sitten laittamaan konetta kiinni näyttöön ja näppäimistöihin hiiriin ja tämmöset, niin saadaan ensimmäinen käyttökerta sitten tästä näin. Ei tämä ole silti. Ei. Noniin. Perfekti. Noniin.
Elikkäs virtajohto toimitetaan mukana, niin se tulee sitten tänne virtalähteeseen kiinni noin kivasti. Ja sitten katsottaisiin kans, että on virrat päällä tuosta noin, niin nyt saadaan virrat sitten koneeseen. Ja sitten meillä on tämä näytön kaapeli. Tässä nyt on DisplayPort-kaapeli sitten, niin se laitetaan tänne nimenomaan tänne sivuttain olevan näytön ohjaimeen sitten kiinni, että ei tänne emolevyyn, täälläkin on näyttöliitäntöjä, niin niihin me ei kosketa, koska muuten käytetään integroitua näytönohjainta. Se ei ole hyvä asia, koska se on todella paljon heikompi kuin erillinen näytönohjain, joka useimmissa gamer-koneissa on. Oikeastaan kaikissa, paitsi niissä ihan halvimmissa. Sittenhän me voidaan laittaa kone päälle tosta noin kivasti. Tulee kuva tänne näyttöön sitten, toivottavasti ainakin. Sieltä se lähti päälle. Ja nämähän on nyt sitten valmiiksi tämä Windows ja BIOS asennettu tonne ja optimoitu, asetukset laitettu kuntoon, niin me haluamme jatkaa nyt tällä kertaa kielellä suomi, koska olemme suomenkielisiä. Tässä noin hetkinen ja sitten se valitsee alueen tästä näin, niin sekin on nyt sitten suomi tässä kohtaa. Valitaan kyllä. Ja näppäimistösetulo on myöskin suomi, eli kyllä. Ja me emme nyt tässä kohtaa tarvitse toista näppäinasettelua, mutta jos sellainen jostain syystä haluatte lisätä, niin se on sitten tästä vaan lisää asetteluja. Mutta me ohitamme nyt tällä kertaa. Ja sanotaan hetkinen. Ja nyt niin pitäisi tässä kohtaa yhdistää yhteys verkkoon. Eli näissä koneissahan ei normaalisti ole VLAN-sovitinta, eli näihin tulee kaapelilla sitten tuo verkko kiinni, eli R5 kaapelilla, verkkokaapelilla. Ja me emme nyt tällä kertaa tee tätä, koska emme jaksa vetää tänne kaapelia, eli ohitamme tällä kertaa. Tässä kohtaa sitten Windows hakisi myös päivitykset, jos semmoisia on ehtinyt tulemaan sen jälkeen, kun kone on kasattu. Sitten tulee Windows 10 käyttöoikeussopimus, joka on pitkä. Hyväksymme sen. Ja sitten saamme nimetä tietokoneen tai käyttäjän, joka sitä käyttää, niin laitamme nyt tähän Jims. Ja sitten tässä kohtaa pystyy kirjoittamaan koneeseen salasanan, jos sellaisen haluaa. Me emme nyt tässä kohtaa halua, niin painamme vain seuraava, niin sitten koneeseen ei tule salasanaa. Ja sitten seuraavaksi Windows kysyy, että haluatko käyttää näitä puheentunnistuksia. Me emme nyt halua niitä käyttää. Sitten sijainti. Näissä saa sitten valita, että tässä lukee sitten tarkemmin, että mitä Windows näillä tiedoilla tekee. Niin me nyt valitsemme, että ei, emme halua etsiä laitetta ja emme halua diagnostiikkaa lähettää ja ei haluta. Me emme halua nyt mitään. Tästä sitten näkee, että ruudulla olevien ohjeiden mukaan, että jos niitä haluaa ottaa käyttöön. Ei haluta. Noin. Nyt olemme valinneet asetukset Windowsiin ja tehneet hienon käyttäjätilin, offline-käyttäjätilin. Ja nyt kone vain valmistelee ensimmäistä käyttökertaa tässä näin, jossa voi kestää useita minuutteja, mutta tämä nyt on varmaan hyvinkin nopeasti valmis, ainakin toivottavasti. No niin, nyt olemme sitten työpöydällä, jossa on hieno taustakuvakin valmiina sitten jo. Ja tässäpä tämä nyt sitten oli, eli ei muuta kuin nettiin ja latailemaan nuo kaikki mieliohjelmat ja pelit ja Steamit sun muut, niin pääsee pelailemaan. Lisäksi nyt sitten vielä, jos joskus haluat myydä tietokoneesi, niin Windowsin uudelleenasennus ei välttämättä ole pakollista tässä kohtaa, niin voimme mennä ihan täältä Windows-nappulaa painamalla ja avata tämän asetukset-kohdan täältä näin, niin täältä pääsemme sitten, täältä pystymme tämmönen palauttaminen kohta, niin pystymme palauttamaan tietokoneen oletusasetukset. Painetaan sieltä aloita, niin tästä se on sitten valittu, että säilytä tiedostoni,
tai poista kaikki. Eli jos myyt tietokoneeseen, niin voit poistaa kaikki henkilökohtaiset tiedot ja sovellukset ja asetukset, jolloin tietokone palaa tähän ensimmäiseen tilaan, jolloin näet sen ensimmäisen kertaan ottaa käyttöön. Myöskin jos tietokoneessa on jotain ongelmia, niin on hyvä ehkä kokeilla tätä säilytä tiedostoni kohtaa täältä, jolloin se tietokone vain poistaa kaikki sovellukset ja mitä on ja asetukset, mutta henkilökohtaisessa tiedossa, niin kuin kuvat ja videot ja tämmöiset säilyy koneessa sitten. Niin tämmöiset, tää saattaa korjata suurimmat ongelmat, jos on Windows jotenkin todella hidasta tai jotain muuta vastaavaa. Ja sen jälkeen vasta, jos ei se sillä korjaudu, niin tuoda sitten huoltoon. Joo. Tästä sitten niin jos tästä valitsee tuon nytten, niin täällä sitten tulee vielä, että haluaako puhdistaa ihan kunnolla tämän tietokoneen vai että poistaako vain nopeasti ne tiedot, ja sitten pystyy ehkä sieltä saamaan vielä takaisin. Että jos myy koneen, niin ottaa sitten, että poista tiedosta ja puhdistaa asema kokonaan. Ja näin uusi Jims Gamer tietokone on valmis käyttöä varten. Kiitos kun tulitte mukaan seuraamaan videota ja sinä hyödyt siitä, mitä Jims tietää.